Tervehdys teille sinne Kajaaniin omaishoidon maakuntapäivään. Ja pahoittelut, että tällä kertaa en itse päässyt paikalle muiden työtehtävien vuoksi. On hienoa ja tärkeää, että tämä aihe on teillä näyttävästi esillä. Omaishoidon merkitys on yhä laajemmin nähty, tunnistettu ja tunnustettu niin Suomessa kuin muissa jäsenmaissa, kuin koko Euroopan unionissa. Juttuhan on niin, että noin 70% varsinkin ikäihmistä, mutta myös iso osa eri tavalla vammautuneista työikäistä tai lapsista hoidetaan kotona omaishoidon keinoilla. Tämä on aivan valtava työpanos, jota ilman meidän hoitojärjestelmämme eivät pysyisi pystyssä. Ja toisaalta, niin kuin tiedämme, omaishoito ei saa olla kenellekään pakko eikä pakollista, siitä ei tule onnollista tulosta kenellekään. Mutta monissa tapauksissa omaishoito antaa sen tilaisuuden onnellisempaan elämään, arkeen, parempaan merkityksellisyyteen myös sille henkilölle, joka hoitoa saa. Ja silloin kun ihmissuhteet ovat kunnossa, useimmiten myöskin omaishoitajalla. Kun aloin omaishoitajakysymysten kanssa semmoinen 10 vuotta sitten täällä Euroopan unionissa tehdä enemmän työtä ja tavata järjestöihmisiä ja omaishoitajia eri puolta, niin ajattelin, että meillä olisi kovinkin suuret erot omaishoitajuudessa ja sen haasteissa. Ja iso yllätys olikin, kun lista oli kovin samanlainen siitä, minkälaisia ovat haasteet, mitä pitäisi tapahtua ja mikä on se pahin ongelma. Ja ensimmäisenä joka paikassa usein meilläkin nousee esille se, että omaishoitajat ja hoito on usein näkymätöntä. Sitä ei tunnisteta. Esimerkiksi osa omaishoitajuus. Mulla oli esimerkiksi hyvä kaveri, opiskelukaveri tuolta kauppakorkeakoulusta, miespuolinen, hyvin tämmöinen menestyvä herra täällä liiketoiminnan puolella, joka kertoi tässä jo taannoin siitä, että miten hänen kaikki iltansa ja vapaa-aikansa menee siihen, kun hän käy jeesimässä iäkästä isänsä, jolla oli jo jonkun verran elämässä sairauksia ja haasteita, ja joka asui yksin ja ei sitten enää ihan yksin pärjännyt. Ja sitten kun mä totesin hänelle, että niin se on aika haastavaa elämänvaihetta tämä, kun tulee omaishoitajuus mukaan, niin hän parahti isosti ja sanoi, että en mä mikään omaishoitaja ole. En mä ole omaishoitaja. Mä käyn vaan 2-3 tuntia päivässä laittamassa ruuat, imuroimassa, pyykkäämässä ja juttelemassa isän kanssa ja käymässä ulkona kävelemässä. Ja hän oli aika hämmästynyt, kun mä sanoin, että on se kuule omaishoitajuutta. Niin kuin osa omaishoitajuutta on sekin, että järjestää sitä hoitoa kotiin silloin, kun itse ei ole hoitajana. Meidän siis täytyy ensimmäiseksi tunnistaa, mitä se omaishoitajuus eri muodoissaan on. Minkälainen yhdistelmä lähihoitoa, ulkopuolelta saatavaa apua, minkälainen yhdistelmä sisaruksia, tai se voi olla myös ystävä, joka sitä tekee. Onko kysymyksessä lapset, jotka hoitavat vanhempia, vai puolisot, vai vanhemmat, jotka hoitavat lapsia. Ja sitten omaishoitajuus täytyy tunnustaa, ja tämä liittyy niihin etuihin ja velvoitteisiin, mitä omaishoitajuuden kautta tulee. Eihän lapsilisiäkään myönnetä sillä perusteella, mikä on kunnan sen hetkinen budjettitilanne. Oho, nyt on lokakuussa lapsilisät loppu, ja ei voikaan niin kuin enää näille lapsille maksaa koskaan lapsilisää, jotka on lokakuussa syntynyt. Eikä myöskään sitä määritellä sen mukaan lapsilisän saantia, onko hyvä vai huono isä tai äiti, tai onko vaikkapa sairas. Ahaa, nyt sairastat, kuule, ei lapsilisää voida maksaa, että kuitenkaan nyt vanhemmuuttaisi voida. Ja jokainen ymmärtää, että se on aivan absurdi ajattelu, mutta niin se on absurdi ajattelu omaishoitajuudessakin. Omaishoitajuus on elämän tilanne, aivan niin kuin vanhemmuus. Ja siis sieltä vastuu pitää huolta siitä läheistä. Ja silloin jos itse ei sitä huolta pidä, niin pitää huolta, kuka pitää huolta. Siihen sisältyy toive ja vaadi tuesta, joka tukee sitä elämäntilannetta.
jolloin meidän täytyy ensin tunnistaa, mikä on omaishoitajuutta, ja tunnustaa se olemassaolo. Ja tunnustaa nämä omaishoitajuuden kovin monet erilaiset muodot, joista Suomessakin Omaishoitajaliitto on tehnyt jo ainakin 10 vuotta sitten erinomaista tutkimusta. Ja ympäri Eurooppaa on tehty ja nähdään just tämä muuttuva ja kirjavoituva omaishoitajuus. No, seuraavaksi sitten pitää tukea. Tunnista, tunnusta ja tue. Ja tukeminen on taloudellista tukea, ja tässä viittasin tähän tämmöiseen perustukeen, ikään kuin lapsilisään. Omaishoidon tuen pitäisi tietyissä tilanteissa, esimerkiksi kun tietyt Kelan hoitotuen kriteerit täyttyvät, olla automaattinen tuki silloin, jos ihminen sitoutuu omaishoitajaan toisaalta. Ja toisaalta kannattaa aina muistaa myös kysyä silloin, kun hoidettava voi oman mielipiteensä ilmaista, haluaako hän tulla hoidetuksi. Ja silloin, kun tämä molemminpuolinen sitoutuminen on, niin tällainen perustulon, perusturvasuuruinen, säännöllinen tuki pitäisi jatkua siitä eteenpäin niin kauan aikaa, kun se tuen tarve on olemassa. Ja se voi olla yhdistelmänä joko pelkkää taloudellista tukea tai sitten niin, että se on taloudellista tukea ja palveluita. Koska tärkeä tuen muoto on myöskin palvelut. Kun omaishoitaja on tutkittu, niin aika usein silloin, jos hoitotilanne on hyvin vaativa, niin se omaishoitaja kuluu. Rakkaus rasittaa. Kun on koko ajan adrenaliinit ja kortisolit koholla, kun on huoli siitä läheistä, jos hän on sairaampi tai joissakin tapauksissa, esimerkiksi kadoksissa, kuten monilla mielenterveyskuntoutujien omaisilla saattaa olla, tai kunto voi olla huonompi, tulla tämmöisiä takaiskuja tai voi olla siellä kotona vaikeita tilanteita. Ja silloin ihminen ei itse pidä itsestään huolta ja siellä pikkuhiljaa niin verensokerit kuin rasvat ja sydän- ja verisuoniriskit ja verenpaineet hiipivät koholle. Ja tutkimusten mukaan olisi hyvä saada sille omaishoitajalle 2 kertaa viikossa 2 tuntia omaa aikaa. Ja sillä ei ole sitten niin väliä, mitä tekee, kunhan sä et tee stressaavia asioita. Makaa sohvalla ja lukee kirjaa, kävelee ulkona tai käy sitten katsomassa vaikka joulumarkkinoita. Idea on se, että tietää sen läheisensä olevan turvassa ja että itsellä on muutakin omaa aikaa kuin tukkaputkella ja pinnakireellä yrittää ehtiä apteekkiin ja pankkiin ja kauppaan ja omaan lääkäriin ja mitä se lista sitten työpäivänä monta kertaa omaishoitajalle pitääkään sisällä. Ja sellainen säännöllinen asteittainen tuen lisääminen, jotta tämä ylirasituksen kynnys vältetään ja sitä omaa aikaa taataan, on todennäköisesti myös tehokkaampaa kuin kerran vuodessa tai 2 vuodessa toistuvat pidemmät kuntoutusjaksot. Siksi, että niihin liittyvä stressi ja usein ongelmat sen hoidettavan sijoittelun kanssa ei aina tee siitä niin rauhoittavaa ja rentouttavaa. Toiseksi monet hyvät käytännöt, joita sieltä sitten opitaan, eivät välttämättä kuljedu arkeen. Ja kolmanneksi, jos tänä tiistaina stressaa ja ahdistaa, niin ei auta paljon se tieto, että 8 kuukauden kuluttua pääsen 2 viikon lomalle. Eli se säännöllisyys, tuki, läheisyys ja hyvät joustavat palvelut ja palvelut, jotka ovat siitä riittävän läheltä ja myöskin tuttuja. No tueksi tämän palvelujen ja rahan lisäksi tarvitaan todella myöskin kuntoutusta kummallekin, omaishoitajalle ja hoidettavalle. Ja meillä esimerkiksi oli veteraanikuntoutuksessa aivan erinomainen malli, missä tarkistellaan säännöllisesti sitä psyykkistä, sosiaalista, henkistä ja fyysistä kuntoa ja tehdään siitä myöskin kuntoutusohjelmia. Ja se kuntoutus saattaa olla myöskin hyvin tämmöistä säännöllistä, paikallista, että se ei ole vaan niitä kuntoutusjaksoja. Vähän samalla tapaa tämmöinen niin kuin automaattinen hoidettavan ja hoitajan yhteinen terveydentila ja kunnon tarkastelu, omaishoitajakuntoutus ja terveydenhuolto pitäisi olla olemassa.
ja terveydenhuollon ikään kuin työterveystarkastusten kaltaisesti pitäisi ottaa riittävän ajoissa koppi myöskin se omaishoitajan kuntoon ja mahdollisesti siellä piileviin terveys- tai sairaussyihin ennen kuin tilanne on liikaa pahentunut. Sitten meillä on myös lukuisa määrä muita tukikeinoja, tukiverkostoja, omaishoitajayhdistyksiä, on tautiyhdistyksiä, on settlementtiä, on kunnallisia toimijoita, diakonityötä ynnä muuta. Meillä pitäisi olla semmoinen hyvä verkosto, josta jokainen löytää itselleen sopivan näköisen ja oloisen kumppani, joka aina silloin tällöin jaksaa käydä kahvilla tai jonka luona voi poiketa kahvilla. Joka haluaa ja jaksaa jakaa kokemuksiaan tai neuvojaan. Joka on se olkapää, jolle voi soittaa sitten, kun paha hetki iskee. Ja silloin jo se tieto siitä, että jollakin voi soittaa, auttaa usein sen yön pimeimmän hetken yli. Silloin tämmöisellä yhdistelmällä vapaaehtoistoimintaa, omaishoito-ohjelmaa, Euroopan tason toimintaa, tunnistamista, tunnustamista ja tukea. Me voimme luoda paremman omaishoitajuuden kummallekin niin hoidettavalle kuin hoitajalle. Ja itse olen jo pidemmän aikaa kaksin käsin tehnyt töitä ja tätä työntekoa jatkan siihen, että me saamme Eurooppaan omaishoitajaohjelma. Ihan samalla tavalla kuin meillä on ollut muistiohjelma ja sitten sen pohjalla kansalliset muistiohjelmat. Me tarvitsemme eurooppalaisen omaishoitajaohjelman, joka vaatii enemmän resursseja, joka sitouttaa jokaisen jäsenmaan tekemään oman omaishoitajan ohjelmansa ja joka nämä keskeiset piirteet omaishoitajuudesta kirjaa sinne. Tunnista, tunnusta, tue rahalla ja palveluilla, kuntouta, pidä huolta terveydestä ja lue tukevia verkostoja ja mahdollista järjestöjen toimintaa. Tiedän, että voitte omalta osaltanne olla mukana eteenpäin lykkimässä tätäkin tavoitetta ja omalta osaltanne myöskin parantamassa ja tukemassa omaishoitoa siellä teillä. Ja jollette ole vielä omaishoitajayhdistyksen jäseniä, niin nyt on hyvä aika liittyä. Tämä järjestö vie näitä asioita sitten eteenpäin.